Ari Härkänen, olet vetänyt Kiekko Vantaalle tässä painitreenejä läpi kesäharjoittelujakson. Miten on Kiekko Vantaan pelaajat pärjännyt? No mun mielestä on todella hyvin sällit tehnyt kaikissa harjoituksissa. Ne on haastanut itteensä ja mikä mun mielestä oli niin kuin positiivista, että kohtuu hyvät voimatasot koko kropassa, keskivartalo on hyvässä kunnossa, olkapääalue on hyvässä kunnossa ja tietysti jalat lätkäpelaajalla on aina hyvässä kunnossa, mutta siis kokonaisuus älyttömän hyvä ja asennetta riittää kaikilla niin kuin treenata täysin. No, millaisia asioita käytiin painimoskilla läpi? Siellä oli ihan painia, mutta oli sitten niin kuin kehon hallintaakin aika paljon. No joo, että pääsääntöisesti tietysti tehdään paljon taistelutilanteita, mitä varmaan niin kuin lätkässäkin tulee, että siellä joudutaan kulmassa vääntämään kaverin kanssa, mutta sitten aika paljon sitä, että liikkuvuus on hyvä ja näytti olevan kohtuu hyvä jokaisella osa-alueella. Ja sitten tietysti ihan sitä kehon voimaa, että korelihakset ja koko kehon voimaa käytiin aika paljon läpi. Millainen kokemus tämä oli sulle henkilökohtaisesti vetää jääkiekkoporukalle tässä näin treenä? No siis mähän olen aika paljon vetänytkin joskus pienemmille pojille, mutta nyt oli tämmöinen isompien herrojen ryhmä ja mun mielestä oli ihan älyttömän kivaa ja nähdä se, että miten innokkaasti jätket teki. Miten nämä painitreenit ja asiat, mitä täällä on käyty läpi, auttaa sitten tuolla kaukalossa? No mä näkisin sen semmoisena, että lätkässä on aika paljon kuitenkin niissä laitatilanteissa niin vähän painia, niin näkisin sen semmoisena, että jätkät saa varmuutta siihen, että me haittaa, jos joku tulee vähän niskaa siellä, että on itse asiassa vahvemmilla siinä ja vähän ehkä jopa rupeaa toivomaankin niitä laitatilanteita ja taisteluita siellä. Ja sitten myös, mitä nyt näissä harjoituksissa ollaan käyty läpi justiinsa keskikehon voimaa, niin sitä pitäisi niin kuin koko aika kehittää, että se ei ole koskaan niin kuin riittävän hyvä, että aina vaan sitä paremmaksi. Ja sama juttu, olkapäät, siellä helposti tulee loukkaantumisiin, niin niitä olisi niin kuin hyvä pitää niitä kiertolihaksia ja kaikkia lihaksia kondiksessa siellä, että ei tulisi niitä turhia loukkaantumisia ja pitkiä taukoja. Eli mä pyrin näissä harjoituksissa käymään aika paljon näitä asioita läpi. No siellä on pelaajilla tullut uusia lihaksiakin. Huomannut, että on, kun on näissä treeneissä ollut, mitä sanot siitä? No mä en yhtään yllättynyt siitä, että kuitenkin painissa tehdään aika paljon asioita silleen, että koko keho on niin kuin koko aika rajusti rasittunut. Ja sitten ehkä kunnit on käyttänyt jotain semmoista lihasta, mitä ne ei tarvii omassa lajissaan niin paljon muka, mutta kun sen saa käyttöön, niin saattaa löytyä lisää niin kuin tehoja myös lätkää. No pelaajatkin tuli sulle suht tutuksi tässä näin. Oliko siellä joku tietty pelaaja, jolla voisi olla mahdollisuuksia painimolskillakin? No kyllä siellä, ainakin asenteen puolesta melkein kaikki oli semmoisia. Ne veti niin kuin ihan sata lasissa ja se oli kiva katsoa. Että en mä nyt lähtenyt katsomaan, että ketään rupesin niin kuin houkuttelemaan mitenkään lajin pari, mutta näkisin sen, että kaikille on hyötyä siitä. Samuel Sixtus, painitreenit takana, millaiset ne on tässä läpi kesän ollut? No painitreenit oli ihan hyvät, että raskasta se on se painiminen, että hiki tulee. No minkälaisia juttuja siellä on käyty läpi ja onko huomannut, että jotain sellaisia lihaksia, mitä ei ole ennen oikein joutunut jääkiekkokaukalossa käyttämään? No paine on meidän osalta ollut aika paljon kehonhallintaa ja keskivartaloa ja muutama taisteluliike ollaan tehty. No kesätreeni tässä pyörinyt jonkin aikaa. Aika monipuolisesti joukko harjoitellut. Miten sun osalta kesätreenit on sujuu? Omalta osalta mennyt ihan hyvin ja jätkätkin painanut hyvin hommia. Ihan tyytyväinen tähän neljä viikkoa, mitä ollaan tässä oltu. No minkälainen henki tuolla kopissa tällä hetkellä on? Tuntuu, että joukko aika hyvinkin on hioutunut yhteen pikkuhiljaa tässä. Joo, on ja mun mielestä ihan hyvin hioutunut yhteen, että kyllä tää tästä.
No joukkue lähtee ensi viikon leirille. Mitä odotuksia sieltä? En tiedä. On siellä muutama jätkä tehnyt sen leiri viime vuonna. Että varmaan ihan mukavia tapahtumia tiedossa.